miksi kaikki pitää niinku rikkoa? Rajat on haettava. Hei, Latvala veti katolle auton, mutta tää on aika pieni. Me tultiin tänne Ahvenistolle nytte. Niklas puhuu tuossa erimaan kieltä ja kello on 8.31. No, heti Bruu Seitiliin on nyt kuntoni kompa. Mä ajattelin, että mä nukuin vähän pommiin, mutta mä puhutin nyt vuoda gratis. Toiset nukkuu vielä enemmän pommiin, Niklas. Auto ei ole vielä tää. Seks biljetta oli vaan just seks tyhmä määrä, kun se ei vaatii kompa. Jos joku ymmärtää jotain. Morasti. Tätä sahven. Kaikki on käytetty. Kaikki on hyvin. Niitä on 4. Yhtäkkiä. Yhtäkkiä asiat eskaloituu. Niin. Niklas, tiedätkö mikä on helppoa tässä, että tulee aina myöhässä? Ainakin, me tiedetään aina mihin me vedetään niinku tää varikko. Sinne missä on enää tilaa. Jonnekin tonne metikkiin. No tää tohon noin. Päivää, huomenta. Miten sä oot täällä noin aikaisin? Miten sä oot jo näin aikaisin täällä? Jännittääkö? Ihan helvetistä. Miten kisa menee tänään? En mä tiedä vielä. Ajetaanko me samassa sarjassa? Ajetaan. Vähän siistiä. Missä sä oot ollut viimeksi? Sä et ollut SMS. En ollutkaan. Mä rikoin koneen täällä silloin ennen pesämäkeä. Mä sain sen vasta kuntoon. Toimiiko nyt? Ainakin se mitä ajettu. Yes. Mihin rahaa lähtee? No kyllä mä sen 500 tänään sulle myöntäis. Saatais vauhtia siihen sunkin touhuun. Kato, meillä on rahat. Herra vauhtikin tuli paikalle. Rahat on ihan loppu. Mitäs muita meitä on täällä? Täällä on meidän vieraileva tähti tänään. Saitteko te rannekkeen? Ei saatu. Ei oo. Joutu maksaa, kun oli taas Pesonen järjestänyt niin hyvin tähän hommaan. Kato, siellä on Sivaseppäkin paikalla. Mitäs Brumani? Ei mitään, vaan vaasyttää. Ei huomaa sille ulospäin. Eikö? Ei. Ei, se on vaan juonut muutaman tossa. Mä oltiin itse asiassa ennen teitä, hei. Mikä on harvinaista. Niin, mä lähdin 7:00 tätä. No mehän oltiin vielä 7:30 istuttiin hallilla, kun Makke oli jossain reissun päällä. Me oltiin aamulla täällä ja käytiin vaan aamupalaa, me tultiin takas. Aa, niin me käytiin siellä aapistossa kuitenkin. Mitä täällä tapahtuu tänne? Minä en tiedä, pitäis teillä ilmoittaa. Vessa ilmoittautuu, mihinkä me varikko pystyy? Laittakaa sinne ainakin minne mahtii. Niin muut on tuolla alhaalla. Mun auton taakse. Huomenta päivää. Huomenta. Riittääks, et mä vaan kuvaan? Älä tee. Mä teen, mä kuvaan. Mä pidän kameraa. Budjetti matka tällä kertaa. Kuka tän matkan varas? Mitäs tuntuu, että tämmöstä laatuautoa? En kommentoi. Mitäs sä pidät valkkareista? Nää on ihan hyviä nää kuplat kyllä. Aina ollut. Todisteet, Janne ainu kuplavalkkari. Ei vielä kehunut. Kyllä. Varoit teillä lapasista, mä oon kuullut, että näissä on pikkasen jerkkuu. Niin mä oon ymmärtänyt kans, ettei oo mitään. Helpompi. Jätä vähän kireemmälle. Joku kävelee ohi, että on oikein tässä.
Kuka sinne pakkas auto? Niklas ja Niko. Kuka pakkas auto? Niklas ja Niko. Nää kuskit ei pakka auto enää ikinä. Täältä puuttuu puolet tavalla. Otettiin me nää mittatikut. Nää on mittatikut, huom. Missä on mittalaitteisto? Jännittääkö? Joo. Ei tarvi jännittää. Aamun ekat testit on nyt ajettu. Yksi rengaspari. Ensimmäinen ajo meni hartialukko. Sitten tokalla pysyttiin radalla ja jotenkin tosi ajoin eka vedon kolmosella ja toi vähän siellä kakkos- ja kolmosen välimasta. Tuntui, ettei oikein osu vaihteet tolle radalle, että vähän liian syherry. Sitten toi etupää tossa niinku tarraa jotenkin asfalttiin, että joten yritetään saada etupäätä vähän irti, että se niinku tekee tökeröksen. Et tuntuu, että se menee niinku silleen niinku menee edes takas silleen, että se niinku tarttuu vähän väärin tohon asfalttiin tuo rengas. Et mä halusin vähän irti sitä keulaa ja nyt jätkät noilla puukepeillä tota noin. Niin yrittää saada sitä, laittaa pari milliä aurausta, niin tota noin, niin jos se siitä. Mut se noilla puukepeillä on vähän haasteellista, puukepit ja mittanauhat, mutta katsotaan, että jos me saatais se siitä paremmaksi. Lähdetään kohta treenaamaan. Hyvä siitä tulee. Katso toi rata tossa, mä teen pikku rata esittelyn teille. Onpa muuten kaukana tuon kamera, en mä tämmösiä osaa käyttää. Tuolta kiihdytetään. Sitten tossa on, missä auto laitaa poikittain. Tuolla näkyy sisämutkassa keila, siihen pitää osua etupuskuri. Sitten tullaan vastaheitto jossain noissa, kun vaikka on. Sitten takapuskurit pitää osua tänne. Sitten tosta sisämutkaa pitkin kohti tota suoraa, sillä takapuskuri menee läheltä tota kaidetta ja sitten takapuskuri tuolla kaukana olevaa keilaa, eli siinä on yksi puolen vaihto tuossa pikku välisuorassa, tai se näyttää pienet, mutta se on, no joo, riippuu auton tehosta, niin sellainen rata tämä on.
lippis, Findrifti, ihan sen takia otin heti sen päähän, koska top 8:ssa mun lajitteluvoiton jälkeen Pesosen Niko vastaa. Niko ajo takana ekana aika täydellisen vedo. Itse edellä pari virhettä, sen jälkeen takana itse ei mitään jakoja Pesosen vetopito. Samalla renkaalla, melkein samalla paineella. Meillä vaan pyörän kulmat ja kaikki pitää nyt hakea uusiksi, että pystytään vastaamaan. Tänään ei voitu vastata. Niko suvereenisti jatko, ei mitään. Mitä selittelyitten varaa, Nikola? Hieno veto ja Pesonen tuli tähän. Mones Pesonen oli? Nelonen. Kiitos. Nelonen. Koska kuvassa oleva tämän kauden suvereeni yllätysmies Pasi Koliseva oli tänään kolmonen ja johtaa radalle.comin sarjaa.